Katsokaapa, mitä minä hommasin. Hirmunen paketti. Ja tämä ei liity millään lailla Elon Muskiin eikä SpaceX, vaikka voisi äkkiä luulla. Eikä Marsin matkaan, paitsi että tällä voi juosta Marsiin saakka. Ainakin niin kuin kilometrillisesti, jos tämä kestää. Mukana tuli vielä tämmönen pikkupaketti. Ei, joku on jo aukassut minun pakettia. Miksi? Oi, miksi? Mitenköhän tämä nyt on aika painava? Ei, hemmetti yhdellä kädellä pysty. Kato, nyt vaiktikin on melekonen paketti. Katsotaanpa, mitä tähän kuuluu tähän pakettiin, kun tässä tuli vähän kaupan tekijäisiä. Tämähän on tilattu tuolta harrastehallista. Englanniksi kun kääntää, niin hobby hallista. No. Mitä sieltä löytyykään? Kuplamuovia. Pyyhe. Vaikuttaa ihan hyvälle. No niin. Mutta tämä on se tärkein. Tämmösiä palasia. Ja laturi, ilmeisestikin. Pitäisköhän tyrkätä heti laturi, niin nähdään, että vörkkiikö tämä. Minä rupesin tässä miettimään, että onkohan minä sittenkin ostanut ehkä kuumemittarin, kun tässä paketin kannessa on niin tuolla on niin kuumemittarin kuva ja sitten itse tässä kansikuvassa 36,5 astetta olisi niinku keho, ruumi, lämpötila. Että tämä taisi olla niinku kuumemittari, joka on sivutoimisesti sitten älyranneke. Hienoa. Katsokaa, se nousee kansi. Mitä mun silmäni näkevät? Rojua. Mitä nämä on? Törsyä. Heti ekalla sivulla lukketa. Hehehe. Hyvä, että tässä tuli jotain hyödyllistä mukana, niin voi jää. Tatukuonne ovi sulke tatuutune lopullisesti. Vähän voi siltä kurkistella. Pidätämme oikeudet mahdollisiin käännösvirheisiin. Monteringsan Visningar. Muuten näyttää ihan pätevältä, mutta Monteringsan Visningar. Sitten turvallisuusvaroituksia ja siellä on sähköturvallisuutta ja sitten on mahdollisuusohjeet ja sitten on blah. Tatu, tule nostamaan minun kanssa pois tuolta tuon laatikosta. Se oli yllättävän helposti kasattu, ei siinä mitään, ja oikeesti vaikuttaa ihan pätevältä. Ja virta meni päälle. No niin, kansalaiset, astukaa laivaan. Yeah.
Tatu on tuota hoitanut diabetesta viime aikoina aika huonosti, niin onneksi tuota hautajaisarkku tuli tässä kylkijäisenä, että ei muuta kuin kansi pää. Ja ei muuta kuin minnekä hauttumalla sinä haluat Polvinjärvelle. Jaa. Oho. Niin ja mitä tulee tähän kuumemittariin, niin tämähän ei toimi sitten ollenkaan, että ei muuta kuin